Okei, eli moi kaikki. Tänään me unboxataan tämä Mystery Boxi. Ja pistäkää veikkauksia, että mitä te luulette, mikä tän sisällä on. No niin, avataanpas tämä. No niin. Ja nyt katsotaan. Hetkinen, onko tämä skämmi? Ei ole. Siellä on hiiri. Look. Siellä on hiiri. Hänen nimi on Vappu. Vappu Porkkana. Ja tämä on tosi kiva. Ja nyt meillä on 4 hiirtä. Eli Minni, Parta, Formula ja Vappu. En saa tätä kiinni. Voi kakka. No niin. Käydään pistämässä jokin hiiri. Katsokaa tätä. It's right there. There is something. Hän on uusi tulokas. Ja nyt me haetaan se toinen hiiri tutkimaan. No niin, seuraavaksi pistetään tämä YouTubesta tuttu Minni. Moi katsojat! Sitten pistetään se tänne. Heti pylly. On muuten vähän erinkokoiset. Vappu on ihan niinku peltikö vappuista. Vappu näyttää sepeltä. On muuten vähän oudon näköistä, kun toinen on liian iso ja sitten toinen on vähän pieni. On Vappu. Vappu on poikainen. Niin on. Se on pieni, se on vauva. No niin, Minni, aika tulla pois. Hei. Tule vaikka sinne. Noin, Minni on nyt mun olkapäällä ja seuraava hiiri. No niin, nyt Parta tuli tänne. Eli siis, joo, te ette ole varmaan ehkä vielä nähnyt. Mut se Parta on toi tossa. Ja. Se on semmonen kurakakkoja vetävä tyyppi. Kato, Parta haistelee vähän. Se haistelee. No niin, Vapun pyllyä. Vappu on nyt tuolla. Ja se ei ehkä näyttäisi videossa. Eikä se on Vappu jumissa siellä. Olen. Apua, minä en pääse täältä. Siellä ne 2 jouhuttelijaa on. No niin, nyt tuli viimeinen hiiri eli Formula. Ja se on siis sen takia Vappu on hankittu, koska Formula jää Minnin ja Paran touhuista ulkopuolelle. Ja nyt Vappukin meni ihan rohkeasti tonne sisälle. Formula, se on sun kaveri. Vappu tuli ulos. Mä vähän haistelen.
Hän haistelee häntä. Muuten vähän ero on noilla hännillä. Joo. Ja tässä tämä video taisi olla. Nähdään ensimmäisessä seuraavassa videossa. Moikka!